sitten vielä halkeen sen jälkeen. Niin halkeen. Niin se on mitä mä oon nähnyt nyt Porin pikaita, se oli semmonen noin 5 metriä korkea, semmonen miekkä kädessä oleva tartu. Mutta se on kaiveri. Se on varmaan hurja näköinen, kun se ehkä noin 10 vuotta sitten tehtiin. Niin se oli eka 5 vuotta, se oli siinä niinku parkkipaikalla. Se oli ihan hyvä näköinen. Kaksi eroa pouksia. Niin, tässä on pouksia. Tässä on pouksia. Tässä on pouksia. Mutta eikö konkreettu teoriikin, että ei kniita kaskia? Se kun halusi hävittää sen, että joku toinen sellainen teoria ei käy. Se oli tiedä, että se oli niin. White stork. White stork. White stork. Oh yeah.